Morjesta, morjesta. Olen tällä kertaa täällä Pirkanmaalla tällaista myllyä kattelemassa. Kesällä kävi jo aikaisemmin, mutta oli niin hirveä tuo horsmikko, ettei uskaltanut silloin lähteä. Lähdetään tällä kertaa tutustumaan. No näin lokakuun lopussa on ihan hyvä jo tutkia, kun on lehdet pudonnut ja heinä lakastunut, niin eri tavalla näkee. Mitä, lähdetään toiselle puolelle jokea. Täällä on vastassa jo ensimmäinen myllyn kivi. Ja niitä oli useampiakin tässä rinteessä. Mä kävin nimittäin aluksi jo, ennen kuin rupesin videoimaan, niin vähän katsomassa, että onnistuuko edes tällä kertaa tehdä, niin silloin pisti silmääni, että tässä on näitä useampia. Useampia joo, ja ei siinä ole oikein päällekkäin. Tuolla on muuten, zoomaakohan tää seinää vaste on tommonen vanha konepelti. Osaako joku sanoa, että mistä toi on? Toi on selvästi joku 50-luvun kamppeesta, veikkaisi. Harmi, kun tässä GoProssa ei zoomia. Tota kautta mä en kehtaa lähteä, toi on niin pettävä toi alusta, ettei siitä tiedä mitä siinä on. Liekö toi sitten käytetty kivi, kun se on noin kulunut noista reunoista, vai onko se tarkoituksella pyöristetty noin kulmat? Pitäis oikein laskee, että monesko mylly on, mitä kuvailen. Siis tälläkin reissulla, niin tää on... Onko tää nyt kolmas, mitä mä käyn katsomassa? Et niissä muista mä en ottanut kuin valokuvia tuota. Ja monestihan näissä on ne... Sahatkin on ollut yhteydessä, että joku raamisaha on aina ollut. Tossakin mä alkuun katoin tiiliperustaa, että mille se on, mutta se on ilmeisesti ollut joku tulipesä. Vähän silleen jännässä paikkaa. Vitsi, mua
No. Tekis niin mieli koittaa tosta ikkunasta näyttää, että mitä siellä näkyy. Mulla ei tietty tullut taskulamppukaan kyllä mukaan, mut. Hei. Ei se ikkunasta on pakko, me voidaan tästä yrittää. Mahtuisko tää GoPro nimittäin tästä välistä? Koska tässä on lukko, niin me ei saada sitä auki. Voi ei, tää ei mahu. Tää ei mahu. Siellä on varmaan niin pimeetä, ettei näe mitään. Niin, tosiaan tuolla on toi konepelti pystyssä ja joku ovi. Tuo ovi voisi olla värityksen perusteella mossesta. Ah, tossa toi musta ovikin. Voi vitsi. Hengenvaara-lappu on ovessa, ei kun ikkunassa. En epäile. Niin tuolla on vissiin jonkun auton maskikin. Ja tossa on niinku leikattu toi kontti. Ja siinä on pölykapseli. Nyt on vaikea tunnistustehtävä. Vitsi, että on niin pusikoitunut, että on hankala mennä tuohon autolle. Mut tuolla meillä on toinen ovi. Mennään sinne kattoon. En tiedä mikä on ollut. Hyvät kohinat. Viime päivinä tullut vettä sen verran, että kyllä virtaa. Mä mietin tässä tätä metalliromua, onko tää kattopelti, et kun tätä on ihan ympäriinsä tässä, että onko tässä ollut vielä joku jatke sitten, joka on romahtanut. Täytyy melkein olla. Ja on varmaan ollutkin. Tuolla toi ikkunasta ulos tuleva hirren
hirrempää ei kyllä. Ei kieli hyvää. Tää on tosi vaikea kulkunen kyllä tää maasto tässä nyt. Tää niinku silleen hyllyy alla. Kohina kuuluu sisällä. Siellä on moottorikin paikallaan ja mittaristo on tuolla takaseinällä. Lattia on romahtanut. Siinä on muuten, noi on muuten just tukkeja varten itse asiassa tossa. Vanhat sukset. Onneksi tähän on peltikatto laitettu jossain vaiheessa. Vaikea sanoa, että onko tää niinku missä vaiheessa sitten romahtanut tuo lattia. Vitsi, että olisi mielenkiintoinen, että tosta niinku huoneesta. Mitä tuo huoneessa on? Tuo on kaikkein isoin tila. Oi harmin paikka. Harmin paikka. Katsotaan nyt vielä, että pääsisikö sieltä ikkunasta näkemään sinne. Tää muuten kyllä harmittaa niin pahasti, että ei näe sinne, kun ei tosta sisäkautta ei uskalla mennä, mutta jos tosta ikkunasta jotenkin näkis tän GoPronta. Ja sitten olisi kumminkin suurin piirtein näytetty tää. Ylös ei ole asia. Eli tuo oikean laidalla ei ollut ikkunaa. Tosta on hankala mennä. Ainoastaan olisi oikeastaan tästä, jos saa näitä risuja vähän siirretty. Joo, nämä ei kestä kyllä meikäläisen paino. Mut noitten peltien päälle kun olis päässyt. Vai kestäskö?
Ei kestänyt. Ottakaa. Kiinni näissä risuissa. Hei, nyt me päästiin lähemmäs tätä oveekin. Ja tot peltiin. Ei, nyt sammu just toi. Minun video näet, mistä minä näen. Siinä on portaat tonne ylös heti vieressä. Ja tossa on tuo pelti. Tuon muotoinen. Perustukset on aika kenollaan tässä. Kattokaa paha. On muuten hieno toi alusprikka tavallaan. Päästipä näke. Ei niin paljon harmita nyt. Tässä ei varmaan sen enempää ole näyttämistä, niin jatkan tästä matkaa, jos vielä jonkun kohteen saisi tälle samalle reissulle ennen pimeän tuloa. Kiitos, että katsoitte. Ja muistakaa laittaa sitä yläpeukkuu tai alapeukkuu, miten tuntuu. Moikka! Joo, on täällä Vihavuoden myllymuseon alueella tällä kertaa. Ajattelin pysähtyä, kun reitin varrelle osu tää paikka. Niin lyhyen käsivaralta kuvatun videon. Videon tästäkin, vaikka harmi ettei sisälle pääse, että kaikki nämä museot tuntuu olevan kesäkautena vaan avoinna. Tuolla taustalla häämöttää melko korkea piippukin, mä en tiedä missä käytössä tuo tiilirakennus on ollut tuolla. Tuolla isommalla sillalla oli ihan kunnon koskinäkymä, niin käydään vielä katsoa siinä.
lokakuun viimeisiä päiviä menee tässä tällä hetkellä. Luulen, että tässä on voinut olla sahakin mahdollisesti joskus. Melko tai hyvin todennäköisesti on ollutkin muuten, kun katsoo tuota perustuksia, niin mä luulen, että tossa on ollut semmonen, onko se raamisaha vai millä nimellä ne on. Semmonen näkymä. Joo. Semmonen lyhkäinen video tästä paikasta. Jatken seuraavaa. Moikka. No morjesta. On tällä kertaa Tuppikoskella. Täällä on selvästi ollut vanha mylly ja saha. Tuolla näkyy itse tuo raamisahakin vielä pystyssä. Pitkään on tääkin paikka ollut listalla, mutta nyt kerkes sitten käymään, kun liikuin tällä suunnalla. Mutta eihän täällä nyt hirveästi ollutkaan enää nähtävää. Odotin vähän toisenlaista paikkaa. Mutta onpahan nyt käyty. Mennään kattoo vielä tohon sillan päälle näkymät siitä. Tonne, jos mä saisin ujutettua. Semmonen. Ei siitä videosta sen enempää. Nähdään taas seuraavalla. Moikka!